Nyt ollaan lähdössä safarille, kello on 5:30 aamulla. Jos on mussukalle hei Petiralla. Hei Petiralla. Good morning. Good morning, how are you? I'm fine. Viimeinen Matti Myöhänen. Satuttiin tämmöisen norsulauman kohdalle. On tullut nyt kaikki tähän. Niin, vieläpä ekana. Mä oon kaikki nyt tullut tähän juomaan. Purskuttelee tuossa vettä, viilentelee itsensä. Täällä on tosi lämmin keli. Ja laumassa on paljon naaraita. Siellä on suuria ja iäkkäämpiä. Ja sitten on yksi alfa-uros. Mutta siitä huolimatta, että siellä on se alfa-uros, niin sitä laumaa johtaa naaras. Se on luonnollista. Niin, mutta se, että jos se on 1 neliökilometri sen täytyy olla 100 hehtaaria. Niin 2874 kilometriä on silloin 2870 kertaa 100 hehtaaria. Laskepa päässä tapauksessa. Laskepa sinä arvoa. Paljonko se on? Se on kilometri kertaa kilometri. Aika paha. Meillä on ollut kyllä aivan jäätävä hyvä tuuri tällä safarilla. Nytkin nähdään vielä tässä tien vieressä. Kirahvi syöpöttelemässä. Se on kyllä hyvä tuuri. Nähnyt elefantteja, mitä mä oon aina halunnut nähdä. Ja sitten kiraffeja, mitä mä oon aina. No niin, me ollaan nyt tämmöisen ylösalaisin puun sisällä. Tää on upside down tree. Täällä on tommosia paapao-hedelmiä tässä puussa. Ja miksi tässä on tämmönen reikä? Siis toi meidän kuski kertoi, että elefantit kaivaa tähän tämmöiseen reijään ja nämä onttoja täältä sisältä. Ja sen takia tää on niinku tämmönen ylösalaisin puu, kun nämä juuret kasvaa tavallaan niin ylöspäin. Täällä voi olla 1000 litraa varastoituna tämmöiseen isoon puuhun tänne sisälle vettä. Pienin safarin kävijä sammahti. No niin, käytiin Tarangireessa safarilla. Mitkä fiilikset tästä päivästä? No on kyllä todella hyvät fiilikset. Ihan kuin olisi semmonen sisäinen lapsi herännyt tuolla, kun ihmetteli tuntematonta. Entäs Kata? Joo, hyvä. Oli tosi siistiä. Eve? Todella kivaa, lämmintä oli. Hiekkaa Entäs Paavo? No, sain nähdä eläimiä, mitä mä oon aina halunnut. Jes, kannatti lähteä. Oli hyvä päivä meillä tuolla safarilla, Joining Safari kyydissä ja huomisesta ei tiedä. Tämä päivä oli tämmönen.